Kekseliäs ja itsenäinen kameli selviää aivan mistä vain, sillä se kantaa sisällään valtavaa ravinnon ja voiman lähdettä. Tämä ihmeellinen olento on omavarainen ja kohtaa haasteet vaivattomasti. Jopa äärimmäisen kuumuuden, kuten tuomitsemisen tai vihan keskellä, kameli etsii sisältään veden viileää eliksiiriä rauhoittaakseen tilanteen. Kameli edustaa perimmäistä tapaa saattaa vastakohdat tasapainoon, tuli ja vesi, sekä vastuun ottamista omista reaktioistaan. Kameli on upea matkaaja ja pitää erityisesti matkoista kaukaisiin maihin. Ja kun tämä energia on tasapainossa, niin sä oot hyvin tyytyväinen ja sulla on vähän pilkettä silmäkulmassa. Ja kun sä oot epätasapainossa, niin nääntynyt, kuivunut ja elinvoiman puute. Ja tasapainon saavuttamiseksi pyhin vaellus.